Moi. Joulu lähestyy ja tuossa vieressä eduskuntasalissa käsitellään ensi vuoden budjettia. Mutta joulu on nyt niin lähellä, että mä päätin kutsua tänne kaksi tosi tunnettua tonttua. Ja tiedättekö mitä? Että nyt, kun mä olen päättänyt lähteä ehdolle, kerrottehan kaikille kavereille, niin nyt puhutaan siitä, että eikö Pertin ja Kimmon pitäisi myös lähteä ehdolle, koska nyt tarvitaan kokemusta. Ja meillä on pitkälle yli 100 vuotta yhteistä eduskuntatyötä takanamme. Ja nämä on semmoisia miehiä, että ne ei todellakaan törsää veronmaksajien rahoja. Näin on. Näin se on. Ei unohdeta Ukrainaa. Venäjä jatkaa raukkamaista ja rikollista sotaansa Ukrainan kansaa vastaan. Ajatelkaa, siellä joudutaan elämään ilman sähköä, lämpöä, vettä, ilman kotejakin. Meillä jokaisella on varmaan aika paljon semmoisia ylijääneitä talvivaatteita, joille ei ole käyttöä. Mä kannustan kaikkia viemään niitä esimerkiksi Suomen Punaisen Ristin kautta tai jotain muuta luotettavaa kanavaa pitkin ukrainalaisten hyväksi. Mä olen BenTV:ssä antanut Marinin vasemmistohallitukselle myös tunnustusta ja haluan antaa nytkin. Korona hoidettiin kohtuullisen hyvin ja varsinkin tämä ulko- ja turvallisuuspolitiikka, NATOon liittyminen on hoidettu erittäin hyvin. Mutta nyt on pakko antaa lunta tupaan. En tarkoita pelkästään tätä jatkuvaa, hurjaa velkaantumisvauhtia, joka on täysin vastuutonta, vaan tarkoitan nyt sitä, miten hallitus sekoilee tässä sähkön hinta-asiassa. Syyskuun 27. päivä kokoomuksen eduskuntaryhmä esitti omat linjaukset, miten sähkön hintaa voitaisiin painaa alaspäin. Mutta talvi yllätti autoilijat, sanotaan joka syksy. Ja nyt sähkökriisi yllätti Marinin hallituksen, vaikka jokainen on ollut tietoinen siitä, että sähkön hinta tulee talvella painumaan Olkiluodosta riippumatta liian korkealle. Ja nyt sitten, pari päivää sitten, ne heräs siihen, että hei, tälle asialle pitää tehdä jotain. Ja nyt ne on kutsunut maanantaiksi myös opposition miettimään, mitäköhän tälle pitäisi tehdä. No totta kai me ollaan valmiita auttamaan, ei niinkään hallitusta, mutta isänmaata ja ihmisiä, koska sähkön hintaa on pystyttävä painamaan alaspäin. Ja me kokoomuksessa on esitetty sille omia mallejamme siis jo kuukausia sitten. Nämä hallituspuolueiden pelisäännöt ei varmasti teitä tavallisia ihmisiä hirveästi kiinnosta, mutta kerrotaan nyt kuitenkin, että kun Marin viime viikon keskiviikkona oli moittinut näin kepua vielä kerran, jos vedätte välistä, niin kyllä sitten hallitus on entinen hallitus. Niin mitä demarit teki itse tällä viikolla? Veti välistä todella rumasti. Mediassa on sanottu, että kun ei hallituksessa ollut sovittu tästä sähkön hintakatosta. Ei kyse ollut siitä, että ei ollut sovittu, vaan hallituksen pelisäännöt on ne, että hallituspuolue tuo hallituksen pöytään uusia merkittäviä ehdotuksia, ja niistä sitten siellä yhdessä keskustellaan ja päätetään ja tuodaan esityksiä eduskuntaan. Miten nyt kävi? Kesken eduskunnan budjettikäsittelyn täysin yllätyksenä, niin että siellä oli kepuvastuuministerit vain paikalla, demarit ehdotti, että hintakatto, joka sitten Lintilän, siis ministeri Lintilän mukaan maksaa miljardeja, ja joka ministeri Saarikon mukaan ymmärtääkseni merkitsee budjettikehysten ylittämistä. Näin toimii pääministeripuolue SDP. Ei ihme, jos kepu on aika raivoissaan. Mutta kepusta pitää sanoa nyt Annika Saarikolle se, että jos on kuopassa, niin ei kannata jatkaa kaivamista. Tarkoitan sitä, että Saarikko teki aivan kummallisen ehdotuksen, että kun Antti Kaikkonen jää vanhempainvapaalle, niin tämä tärkeä salkku, varsinkin tänä aikana, puolustusministerin salkku,
yhdistettäisiin toiseen hyvin tärkeään salkkuun, eli elinkeino- eli energiaministerin salkkuun. Ja yksi mies, Lintilä, vaikka on varmasti hyvä mies, olisi hoitanut näitä molempia ministeritehtäviä. Aivan kummallinen ehdotus, ja niinpä sitten Saarikko mietti asian uudelleen, ja nyt valitaan maalle uusi puolustusministeri, tämä edustaja Savola, joka on varmasti siihen tehtävän sopiva ja hyvä mies. Tästä Marinin punavihreästä hallituksesta vielä se, että kun muistellaan viime vaalien alla käytyjä keskusteluja, niin tämän hallituksen piti olla se, joka hoitaa kuntoon vanhusten hoivan ja hoitaa kuntoon terveydenhuollon. Jokainen, joka on viime päivinä katsonut otsikoita, tietää, että meillä on ennennäkemätön kriisi terveydenhuollossa ja suuri kriisi myös vanhusten hoivassa. Mutta varsinaisesti mun piti puhua näistä taiteilijoista, jotka boikotoivat, vastustavat, ovat julistaneet ajojahdin vanhaa kaveriani Zabludovitsia, siis Poju Zabludovitsia vastaan. He edustavat mielestään korkeata moraalia, tiukkaa etiikkaa, koska Pojua vastaan voi ja pitää aloittaa ajojahti, koska hän on tukenut Israelin valtiota ja Amnesty on arvostellut Israelin politiikkaa. Mikäs näiden taiteilijoiden oma moraali ja etiikka on? Ajatelkaa, tämä taiteilija ylivakkuri, joka on olevinaan tämmöisen tiukan etiikan ja korkean moraalin ylipappi. Hän on saanut Koneen säätiöltä kymmenien tuhansien eurojen apurahan ja tehnyt Koneen säätiön kanssa muutakin yhteistyötä. Ja tämä yhteistyö koskee myös Haapoja. No minustahan Koneen säätiö on täysin kunniallinen säätiö ja sen apurahat ovat täysin ok. Mutta nämä, jotka sanovat, että tiukka etiikka Kiasmaan, korkea moraali Kiasmaan ei saa ottaa vastaan epäilyttäviä avustuksia. Näille kelpaa sitten Koneen säätiön apurahat. Mistäköhän ne rahat on tullut? Olisiko ne tullut Koneelta ja Koneen omistajilta? Olisiko Koneen bisneksestä merkittävä osa Kiinassa? Kiinassa, yksi puolue diktatuurissa, jossa kommunistinen puolue valvoo kaikkea, vainoo uiguureja, on tuhonnut Tiibetin, on tuhonnut Hongkongin vapauden, uhkaa Taiwania. Tällaisen maan käytännössä tuottama bisneshyöty Koneelle kelpaa tälle moraalin ylipapille, ylivakkurille, 10 000 eurot kelpaavat hänelle. Siinä on tämän miehen korkea moraali ja korkea etiikka. Ettäs kehtaa. Muuten Suomen valtio päätti ostaa Israelilta 200 miljoonan euron edestä aseita. Kai nämä parisataa taiteilijaa, jotka on nyt tässä boikotissa, kai ne nyt sitten boikotoi tämmöisiä Suomen valtion myöntämiä apurahoja. Se on hyvä idea. Torjukaa ne kaikki apurahat, koska veronmaksajilla on niille rahoille kyllä muuta hyvää käyttöä. Moi!